voitaisiin vaikka aloittaa tuolla Scoopilla, eli teillä on uusi sinkku suunnitteilla, niin kertoisitteko tuosta tulevasta biisistä vähän? No, se on vähän raskaampaa nyt, että aloitettiin balladilla, niin nyt sitten tulee vähän oksat pois meininkiä enemmän. Et itse asiassa just tänään olin Finvoxiin päin yhteydessä, ja meillä on nyt alustava varaus sitten heinäkuulle, että kunhan nyt kaikki suunnitelmat onnistuu, niin kyllä ton varmaan alkusyksystä saa pihalle. Eli toi edellinenkin sinkku Into the Night käsittääkseni nauhoitettiin tuolla Finvoxilla, niin miten viime kerralla suju? No, hyvin, mutta oli siellä omat kommelluksensa kanssa, että meillä on sanontakin tullut tästä, että se on enemmän kuin sääntö kuin poikkeus, että jotakin menee vikaa, että se olisi varmaan huono ennen ollut, jos siellä ei olisi ollut kommervenkkää. Meillä tuli basaaripedaalin kanssa ongelmaa ja sieltä ruuvi oli kulunut silleen, että heti kun tuli C-osa ja tuplittelua, niin se nuija lähti sieltä lentämään. Me saatiin ratkaistua se sillä, että otettiin varanuja ja kammettiin se ruuvi siellä väkisten kiinni. Ja sitten kun rummut kasattiin pois, niin Jyri kertoi, että se oli ihan näin millistä kiinni, niin se oli ihan löysä. Sitten taas, että se on jollain pyhällä hengillä pysynyt siinä. Just lauluäänityksessä taisi kans olla jotain. Niin kuin. Siellä oli omia kommervenkkejä, että saatiin signaali sitten kulkemaan, mutta se oli ihan pätsäys käyttäjän vika, että näitä sattuu. Joo, eli kaikkeen pitää varautua. Joo, ehdottomasti suosittelen, että ei käynyt mielen vieressä, että kannattaa olla vararuuvitkin mukana. Näitäkin sattuu. Mites toi biisien kirjoittamispuoli sitten, niin miten se teillä bändinä menee? No, mä oon tässä nyt ollut päätekijänä, että mulla on tapana tehdä aika valmista kamaa ja sitten antaa sen muille jäsenille sitten arvioitavaksi ja voi antaa sen oman panoksensa siihen. Sitten taas Annika, sillä on omat kuvionsa. Sitten on Jesse, se tekee omalla tahollansa asioita ja Jyri nyt rumpalina miettii kompeja. Mutta se on aika elävää, että esimerkiksi tämä Into the Night, niin mä sain sen pääidean sillä, että mulla alkoi pyörimään sanoja päässä, joita mä sitten hahmottelin, niin sitä ei kyllä yksikään päätynyt itse biisiin. Mutta sitten mä aloin tekemään niitä rakenteita pikkuhiljaa, ja sitten kun tuli se pianomelodia sieltä, niin se oli se yes. Ja siitä se tuli aika kivuttomasti sitten koko loppubiisi, että sieltä se tuli niin laulumelodia voittaneet, kaikki kitarariffit ja rumpukikkailut lähti heti pois, koska ne tuntui, että ne vei tehoa siltä laululta. Ja sitten samalla noin, missä mä jäin? Ajatus katsoisi. Näin sekään. No se kuitenkin siis se eteni hyvin kivuttomasti. Ja nyt kun on ollut tämä heavy biisi, niin se on itse asiassa taas ihan eri juttu, että se ei ollut tosiaankaan kivuton, vaan se on ollut kans viime keväästä asti mulla tuolla pöytälaatikossa ja viime marraskuun paikkeilta mä nyt palasin siihen pitkästä aikaa, niin nyt se alkoi lutviutua ja nyt se on edennyt parissa viikossa ihan siihen pisteeseen, että vielä kun saa lyriikat, niin se olisi valmis. Ja laulumelodiathan siinä on kans vielä, että niitä ruvetaan varmaan Iiron kanssa yhdessä nyt katsoa, kun on deadline kumminkin tulossa. Niin. Mitä voi suositella kans, että se on pakko tehdä. Mikä sen parempi inspiraatio kuin no se pääsee. Deadline. Kyllä, kyllä. Niin, eikös ne timantit synny paineessa vai miten sä sanot? Mutta ihan hyvä se on kertonut, että se on niin kivuttomasti nyt edennyt, että siellä oli aika paljonkin just sellaista hevimpää tuplaposari rummuttelua ynnä muuta, mutta mä nyt sitten siirsin ne toiseen ideaan, että sitten tästä tulikin paljon suoraviivaisempi kuin mikä oli tarkoitus. Että siitä on ihan iskevää kamaa tulossa. Mistä teille sitten tulee niin tuohon musiikkiin ja lyriikoihin myöskin niin nämä vaikutteet ja inspiksen lähteet, että mistä ne löytyy? Haluatko sä Iiro sanoa, no, kun meillä on varmaan vähän eri, miten lähdetään liikkeelle? No ne on aina niitä tarinoita, että esimerkiksi Into the Night, kuten sanoin, lähti sanoituksista ja se oli ihan siitä, että se oli tätä kevätaikaa, kun lumeet suli ja aurinko alkoi paistaa, niin se oli jotenkin semmoinen voimaannuttava ja se kyllä kuuluukin siinä, että se on semmoinen
kevät fiiliksinä, jos voi näin sanoa. Ja sitten kuitenkin storillisesti sitten kans sellaisia omia kokemuksia ja vastaavia, mitä sinne laittaa. Ei siinä niinku, ei se ole sen ihmeellisempää. Tavallaan ne omat ajatukset ja kaikki tällaiset, mitä haluaa, on hankala kuvata sanoa ja haluaa saada ulos, niin se on se pähkinänkuori. Mä taas itse, mitä aloitan niinku biisejä tekemään, niin mä lähden aina sanoista tosi usein, koska sitten ne sanat yleensä kertoo sen, millaisen niinku tunnelman siihen biisiin ylipäätään sitten niinku tekee. Että nyt mä oon esim. Yhtä biisiä tehnyt, en tiedä päätyykö se minnekään, mutta sitä on paljon työstänyt ja nyt ajattelin, että pidän siitä taukoa ja sitten työstän Iironkaan nyt siihen lyriikoita, siihen uuteen biisiin ja niitä melodioita. Mutta mä oon tosi sanotuslähtöinen itse, tietty ehkä laulajalle luonnollistakin. Asiat näyttäisi menevän vähän parempaan suuntaan maailmassa, niin on pakko kysyä, että miten tämä korona-aika on teiltä suinut bändinä, kun joillekin bändeillehän se on itse asiassa tehnyt jopa hyvää. No, keikkalista kummasti tyhjeni. Sehän siinä on se huono homma, ja kyllä se vieläkin on hankalaa puukata keikkaa, että se on niin epävarmaa vielä tässä vaiheessa. Mutta se tyhjensi kalenterin, niin oli aikaa tehdä biisejä. Ja niitä nyt sitten pystyy tuottamaan ja laittamaan ulos. Niin. Mutta toki itsestä oli semmoinen niinku hyvin mielenkiintoinen käänne, just että 2019 syksyllä aloitettiin keikkailu, niin sittenhän, eikö se ollut 2020 heti alkuvuodesta, kun korona tuli, niin oli vähän sellainen, että nyt niinku oli hyvin homma ja rullaamassa ja sitten tulee korona ja estää koko keikkahommat, niin vähän semmoinen niinku kohtalon ivaa. Mullakin oli, mä just valmistuin Kuopion konservatoriolta silloin ja oli tarkoitus laittaa vitosvaihe päälle keikkaillessa. Ja me hittiin silloin maaliskuuhun keikkailla ja sitten se olikin hommat ihan tivillä. Kuinka vanha projekti on itse asiassa kyseessä? Et onko sitä sitten vuodesta 2019 vai onko vanhempi? Et miten tämä on saanut alkunsa? Tämä on tässä vanhempi. Onko se jopa 2007? 17 vuodesta, että meillä oli siis ihan monta, tässä niin kuin pari vuotta, että treenattiin vaan niin kuin keskenään ja tututeltiin silleen, kun me haluttiin kaikki toisillemme ihan vieraita ihmisiä, paitsi minä ja Iiro tietty tunnettiin ennestään, mutta sitten niin kuin, että ei oltu soiteltu yhdessä porukkana mitenkään paljon, niin sitten se oli paljon alussa sitä, että just tutustuttaa, että millainen soittotatsi eri ihmisillä on ja hiottiin settilistaa ja tällaista. Sama, että me molemmat opiskeltiin konservatoriolla ja sitten toki kahdella muullakin jäsenellä oli aina omat kiireensä, niin se alkutaipale otti hyvin se omaa aikansa sitten just tämän takia, että varsinkin mä olin Kuopiossa, kun kaikki muut on Joensuussa ja mä aina viikonloput kuli sitten Joensuuhun treeneihin ja vastaavaa, että se oli hieno startti, mutta se kans sitten haluttiin, että me tehdään tämä homma kunnolla, eli me valmiiksi suunniteltiin asioita, millainen settilista ja mitä lähdetään tekemään, että on meillä silleen aika valmis planiikin sitten valmiina. On, ja siis jos meillä on jotain niitä nauhoja tallessa sieltä alkutreeneistä, niin jos niitä nyt kuuntelisi, niin saattaisi tulla vähän itkunauru niiden kanssa, että onhan niin kuin kaikilla mennyt soitto ja kaikki, niin kuin mullakin laulu on kehittynyt tosi paljon, mulla on klassisen laulajan tausta ja mä oon joutunut siinä vuosien varrella opettelee tätä popiatsilaulutekniikkaa. Kyllä se on niinku tehnyt hyvää, että tässä on hitaasti edetty. Viime vuonna meni kaikki suunnitelmat vähän uusiksi. Niin miten helppo tällä hetkellä on niinku sit, niinku suunnitella sitä tulevaa? Oletteko pystyneet esimerkiksi tämän seuraavan sinkun jälkeen tai keikoille palaamista? Niin miten pitkältä teillä on niinku suunniteltuna tulevaisuutta? No, vähän se on silleen hidastunut, että pitää ottaa askel kerrallaan, mutta on meillä edelleen se pitkän ajan pläni, mikä on käynnissä, että siinä ei oikeastaan tullut konkreettisia muutoksia muuta kuin sitten, että okei, viime vuonna hommat vähän pysähty. No, se antoi aikaa kans sitten pläniä näitä, että okei, julkaistaan tätä kautta ja tehdään tälleen ja vastaavaa, että ei ne suuret linjat ole hirveänä muuttunut. Ja sitten etätyöskentelyä muutenkin nyt paljon, niin
kyllä ne silläkin hoituu ihan hyvin, että nykyteknologia sen mahdollistaa. Niin, että sehän on oikeastaan alusta asti meillä bändinä ollutkin se, että kun on joutunut silleen jokainen omalla tahollaan, koska asuttaa ympäri Suomea, niin se on ollut kyllä toisaalta sitten hyvä, koska jokainen niin kuin on todella vahvasti vastuussa itsestään, että asiat tulee hoidettua, niin sitten sekin on ollut semmoinen hyvä oppikoulu. Joo, mitkä noi suuret linjat sitten on, että onko teillä bändinä 5-vuotissuunnitelma, että missä ollaan 5 vuoden päästä? No, en ehkä 5-vuotissuunnitelmaksi sano, mutta jos liikaa paljastamatta kerron, että meillä on julkaisuplänit aika selkeitä. Kylläkin näin, että elää vielä sen verran, että okei, jos nyt joku uusi maa menee ihan lockdowniin taas, niin eihän sinne paljon studiolle pääse. Tai sitten, että me eletään hieman sen varassa, että miten me saadaan keikkoja, että niillähän me kustannetaan nämä studioreissut, että ei sekään ole ilmasta. Mutta nythän tämä näyttää ihan hyvältä, että meillä on muutamat keikat nyt jo sovittu ja tiedetään, että meillä on mahdollista lähteä Finvoxille, eikä me nyt muuten haluttaisikaan, että jos me jotakin julkaistaan, niin me tehdään se kunnolla.